Siinä. Kalenteri. Niin. Kalenteri. Siis miten tässä mahdollista, tämä on semmoinen, mitä pitää mahdollista. No jos mä tapaan kaktuksen, niin... Se on jännä, kun meillä aina menee noi kukat ja kasvit niinku kuolee. Tää on semmonen kämppä, täällä kuolee. Katsotaan poliisi tuolla. Hiukset on hyviä, joo, mä tiedän sen. Kuulkaa, kun näitten kanssa on semmonen ongelma, että mun pitäis joka aamu käydä suihkussa, että ne niinku asettuu paikalleen. Ne on aina täällä. Mä näytän itseasiassa välttämättä hulta professori. Ehkä mä vähän oon hullu. Eihän se kukaan tiedä. Yritän nykyään juoda vähän vettä enemmän. Itseasiassa paljon enemmän. Tosi paljon enemmän. Mä myönnän, että mun isoin ongelma, kun mä käyn kaupassa, mä oon niin mainonnan uhri, ne kaikki paskaruuat, roskaruuat, ne inekset lähtee helposti. Ensinnäkin kun mä tuun kaupasta, menen sisälle, niin ne on heti siinä ekana edessä. Jotenkin vaan tulee niin helposti otettua kaikki laiska, paska, ruoka. Mutta nyt mä oon itse asiassa lukenut vähän erilaisia sivuja ja saanut vähän niinku valistusta, niin nyt mulla on taas vähän semmoinen, että vittu mä oon kyllä perseestä, mun pitäisi ruveta tsemppaa. Mutta hei, aina pitää yrittää. Milloinkaan ei ole liian myöhäistä. Niin. Mutta hei, koska mä en teiltä pysty käytännössä kysyä, niin kun nämä kaikki tulee jälkeenpäin, niin kertokaa, mistä te olette tykännyt eniten näissä vlogeissa. Että onko ne tämmöinen höpöttely vai mikä näissä on ollut parhaita vai eikö mikä, onko kaikki perseestä, jos on, niin pahoittelen. Ei sillä, koska mä oon nyt jaaritellut paljon sitä, että tärkeintä, että mä itse en nauttinut just tämmöisinä kuin nämä on, mutta sinänsä kiinnostaa, että tästä materiaalista, mistä mä oon nauttinut tosi paljon, niin mikä teillä on niin se paras kohta tai paras osio näistä vlogeista. Mielenkiinnolla kysyn tuonne alas. Tämä on nyt tämmöinen illan nopea lörpötysvlogi. Anteeksi. Kattokaa, kun meillä on söpökissa. Niin, se on synttärisen, se täytti tänään 9 vuotta. Niin.